Miten valmistaudut keikkaan? Mä tuun paikalle sille ajoissa kattelemaan, miltä siellä näyttää. Ja vähän ennen keikkaa teen niinku sellaisen niinku listaa jutuista, mitä mä aion kertoa. Okei. Mikä on hauskinta stand-up-koomikkona? Hauskinta stand-up-koomikkona? Näkee paljon stand-upia ja pääsee hengailemaan muiden koomikkojen kanssa, niin se on aina hauskaa. Kauanko olet ollut stand-up-koomikko? No mä aloitin marraskuussa tulee 5 vuotta. 5 vuotta sitten aloitin. Se on vähän, että mihin se sitten rajaa, että milloin mä oon sitten stand-up-koomikko. Aloitin tekemään stand-upia 5 vuotta sitten. Okay. Miksi halusit stand-up-koomikoksi? Mä halusin kokeilla, onko mun jutut hauskoja tuntemattomien mielestä. Okei. Miten keksiä hyviä vitsejä? Toi on hyvä. Pitää vaan ajatella. Kävellä jossain, se on aika hyvä. Onko sinulla koskaan käynyt niin, ettei kukaan ole narrannut ollenkaan vitseillesi? On, usein. Mulla täällä oli aika monta sellaista näin. Mutta on sellaisia koko yleisöjäkin joskus ollut. Et ne ei vaan naura. Siitä vaan pitää kestää se aika ja lähteä pois. Vielä tällainen hauska kysymys. Jos sinun pitäisi olla alien, mikä alien olisit? Alien. Siis mitä erilaisia alieneita on? No, joku keksitty tai sitten vaan jostain sarjasta tai jostain. Mä olisin vaan tämmönen samanlainen, mutta mä olisin vaan eri planeetalta. Kiitos! Kiitos!